Morjens vaan. Pitkästä aikaa. En ole tehnyt mitään vlogia. No, olen tehnyt tietenkin Tumentso-kanavalle uuden Tumentson, totta kai. Totta kai. Mut en muuten ole tehnyt paljon mitään. Ja tää ei ole mitään niinku jälkimaininkeja tai mitään muuta. Mä haluan vaan kertoa, että mitä meikäläiselle kuuluu nykyään. Meikäläisellä on niinku, no tietenkin kyllä, ollut pikkasen niinku semmoista hakemista ollut joku sen kuukauden ajan. Enimmäkseen siitä syystä, että mä en oo sanonut kyllä kauheasti mitään aikaa tuolla Tumentso-kanavalla pitkää aikaa. Ja mä en oo tehnyt vlogia pitkään aikaa, niin mä ajattelin, että nyt olisi tietenkin tää hetki. Tietenkin tehdä vlogia. Ja kuten ensinnäkin jotkut saattaa tietenkin huomata, että meikäläisellä on enää hirveän isoa tämmöstä kalkkunahelluttaa täällä tämmöstä. Ja on sitä keskivertavaa, kun mun mielestäkin pienentynyt tästä. Ja kaikkea muutakin. Joo, tosiaan mä oon nyt ollut silleen laihdutuksen kanssa, että laihtunut 15 kiloa. Se on hyvä. Normaali paino olisi enää matkaa tommonen, paljonkohan se olisi ollut. 5 kiloa, about. Ellei jopa pikkasen vähemmän. Joo, tosiaan. Aikalaisilla on ollut melkein tylsää. Mulla on, tai on kyllä tekemistä ollut kyllä tietenkin, että sinänsä. Mut tosiaan, tää syksy on pikkasen mennyt tälleen pikkasen hutasten meikäläisellä. Ollut kaikkea päällä. Pari vuoden päästä tää alkaa sitten armeija-ajat meikäläisellä. Et meikäläinen lähtee tee sodan kylään. Siellä vietän jonkun aikaa. En tiedä kuinka pitkän ajan. Puoli vuotta olisi tämmönen minimi. Mut jos musta tykätään tai tulee jotain muuta hommaa, niin sitten mä oon siellä pikkasen pitempään. Mut kyllä mä saatan, kyllä mä tietenkin siellä vähän suunnittelen myös, että jos mä haluan tehdä niinku Tumentsaa tai jotain muuta, niin mä kyllä suunnittelen siellä, että mä en viitti ottaa niinku videokameraa niinku matkaa sinne. Niinku sinne. Ei siellä todennäköisesti oo kauheasti tietenkään mitään kuvattavaa. Et parempi näin, parempi näin. Et siellä on, siellä kuitenkin menee aika silleen, että iltavapaat ei mene, kun varmaan ehkä pitää kuvata jotain blogia siellä, tai kun mä pyörin jossakin siellä Sodankylän alueella tai sitten on nukkumassa, niin en mä viitti semmosia ottaa niinku tota videokameraa sitten matkaa, et se olisi aika turhaa periaatteessa. Mut tosiaan syksyllä oli nää kutsunnat. Mä en päässyt sinne Rovaniemeen sen takia, koska se oli jo aika täys. Ja sinne ei enää haluttu enempää. Ja syy siihen oli se, että Kojanissa oli niinku lakkautettu jo tää yksi joukko-osasto. Niin siellä, tai jossakin siellä Kainuualueella, niin oli lakkautettu. Niin ne joutu menee sitten Kajaaniin. Ne, jotka niinku oli lakkautetusta niinku lähti, niin ne joutu menee sinne Kajaaniin, sinne Kainuun prikaateihin, niin. Ja sitten Oulusta niinku siirretään sinne pohjoiseen päin, Lappiin, Rovaniemelle 2 joukko-osastolle ja tietenkin sinne Sodankylään jääkäriprikaattiin. Mut se olisi varmaan ihan niinku hienoa olla siellä Sodankylässäkin, siellä aika Lapissa, että no, ei se nyt sentään ihan niinku silleen korkeinta Lappia oo sentään, että ei nyt mittakaavassa nyt sentään niin korkealla. Mut kuitenkin, se on siellä, Inarin ja Rovaniemen välillä,
on se Sodankylä, että saa nähdä minkälaista tulee olemaan sitten tämän parin vuoden päästä siellä. Ootan tietenkin innolla. Tai en mä tiedä. Mut se oli hyvä, kun se oli kun mä sain sen homman hoidetuksi siellä, niin ne antoi ilmaiset niinku junalipun, että pääsee sinne Rovaniemelle ja sitten bussiliput vielä totta kai, että pääsee sitten sinne ne joo, sinne niin semmonen paikka on olemassa kun no ei vaan. Se bussilippu on tonne sitten sinne Sodankylän jääkäriplikaatin joukko-osastoon. Et ihan jees. Semmonen. Mut nyt näitä armeijaa asiat ollaan nyt vähäksi aikaa. Ja muita asioita. Meikäläisellä on odottamassa, mutta tässä keväällä pieni reissu. Nimittäin meikäläinen lähtee Sveitsiin ja siellä semmoiseen paikkaan kuin Geneve kaupunkiin. Geneve on Sveitsin toiseksi suurin kaupunki. Ja siellä on siellä me mennään Scherniin, niin semmoiselle hiukkasfysiikkaa vähän tutkii siellä, että minkälainen se on. Ja tosiaan meikäläinen, hän aikoo nyt kirjoittaa tietenkin fysiikan. Ja meikäläinen on mielenkiinnostunut. Uusi sana, naima. Meikäläinen on kyllä kiinnostunut siitä, että se voi avata tietenkin uusia mahdollisuuksia kaikelle niin kuin tälle. Ja meikäläinen toivoo, että tästä tulee tietenkin ihan hyvä reissu. Siinä pitää niin kuin käydä muutama oppitunti siinä, niin kuin, että pääsee sitten sinne matkalle. Että tosiaan, jos miettii, että se on sitten, tulee olemaan tosi hyvä kokemus. Ja tulee olemaan sen arvosta, että opiskelee sitä varten ja kerää sitä rahaa varsinkin. Rahaa pitää kerätä totta kai siihen reissuun. Että ei ihan niin kuin olla silleen 1-2 vaan silleen. Ihan niin kuin jamassa. Et siellä pitää, mitäköhän se oli, matkat, hotelli, eli lento. Jotenkin siihen päin se oli se. Eli alustava budjetti oli 800 euroa siinä hommassa. Et, ja meitä on 20 opiskelijaa menossa sinne, tulee olemaan varmasti erittäin mielenkiintoista. Meikäläisen kolmas asia liittyy periaatteessa taas tähän peleihin. Nimittäin meikäläinenhän hommas tässä aika vasta Crysis 2. Ja meikäläinen tykkää tästä sinänsä, että tää on niinku sopiva haasteinen, että tää ei oo niinku semmonen, että ja mä oon itekin huomannut, että mä en oo kauheasti suuttunut tälle pelille, et yleensä ja silloin aikana, kun mä hommasin jonkun uuden pelin, mä olin silleen, että mut se on mennyt jo mullakin aikaa sitten. Tietenkin mä saatan tietenkin tumentsana tietenkin hoitaa sellaiset asiat, että mä en tiedä minkä takia mä nimesin nää niinku tumentsa-blogeiksi. Vaikka niinku, että mä haluan pitää sen niinku siten, että tumentsahan on vaan hahmo, kuten myös Mr. Tumpikin, niin nää kummatkin on periaatteessa vaan hahmoi, mitä mä niinku esitän niinku näissä meikäläisen videoissa. Et tumentsahan saattais, jos pelaisi tätä, niin se rakettais kyllä ihan niinku jumalattomasti. Et se on niinku sen luone. Niinku sinänsä. Ja Mr. Tuenbikin on hahmo tosiaan. Mä en vielä itekään tiennyt,
niin milloin mä teen siitä hahmon. Mutta niin. Mä vakihtuin Serinkin hahmoks ihan vaan niinku yksi, kaksi, tosta vaan. Ja muutenkin kun tykkään tehdä niinku näitä videoita, niin se on mielenkiintoista, että mä en halua niinku tehdä silleen ihan niinku omana ittenäni. Et mä haluan, että se kaveri, joka niinku te näette, niin se on niinku täysin erilainen, mitä mä niinku oikeesti oon. Et mä en oo niinku semmonen hirveä semmonen rakettaja, mitä niinku Tument saa, jos se pelais niinku pelejä. Mut nyt tää eksyy pikkasen tällekin asialle, mut nopeesti vielä tahtoisin sanoa, no että nyt on pelaamassa tosiaan niin Alan Wakea, ja mä oon siinä huomannut, että mulla on vielä se yksi lisäosa, mitä mulla ei oo, elikkä siis mulla on se toinen niistä lisäosista, elikkä siis The Signal, mulla on se, mut mulla ei oo The Rider, ja olihan se The Rider. Joka tapauksessa mulla ei oo kumpaakaan niistä, ja mulla ei oo sitä The American, mulla ei oo siis sitä Rideria, mulla ei oo, ja sit mulla ei oo tota Alan Wake American Nightmarea. Et sekin pitäis vielä tässä hommata, varmaan tuun hommaamaan aika piakkoin. Mulla, mä en tiedä millä mä alan ostaa niitä Microsoft Pointseja, mut kyllä mä lähiaikoina tuun hommaamaan itelle monta niitä Microsoft Pointsia, niin mä pystyisin ostaa ne lisäosat, tai siis lisäosan, ja tietenkin jatko-osan Alan Wakelle. Mä en tiedä, onko se kauheasti mitenkään niin lisäosas toi American Nightmare. Ja sitten vielä Batman Arkham City, toi Harley Quinn's Revenge. Se pitää tosiaan vielä hankkia. Ja niin, tällaiset on mun kuulumiset tältä erää, että meikäläinen varmaan pistää tän nopeasti nettiin, ja meikäläisellä on jo periaatteessa idea, nyt vaan enää pitää kuvata se tällä kameralla, niin uskoisin, että Tumensa tulee viimeistään siinä viikonlopun aikana, aikaisintaan keskiviikkona, ellei jopa torstaina. Saattaa mennä torstai. Ellei niinku aikaisin aika. Mut viimeistään viikonloppuna pitäisi tulla lisää Tumentsaa. Mut meikäläinen alkaa nyt tässä lopettelemaan tätä hommaa. Jotenkö siis meikäläisen uusi nauhoitustapa hiiri. Mä menen täällä. Mulla on tää nauhoitusohjelma täällä. Jep. Mut eikä tässä mulla mitään muuta. Et uusi Tumensa todennäköisesti tulossa aikaisintaan torstaina, viimeistään viikonloppuna. Joten ei muuta kuin